meillä oli tämmönen Pirkan kakkupohja. Ja me avattiin se ja sitten siitä se on tämmönen kerroskakku. Ja siitä tuli tämmönen pakkaus, me otettiin sieltä yksi. Ja sitten laitettiin sen tähän ja sen päälle me laitettiin kostukkeeksi tätä appelsiinimehua. Ja levitettiin se aika ohut kerros. Näistä mansikoista nämä vihreät osat pois ja sitten me palloteltiin ne 4 osaa. Siitä kermavaahto ja siitä tuli tämmöstä. Ja teidän pitää katsoa, että siellä liian löysää eikä liian sit, koska jos te liian kauan, niin siitä tulee voita. Mä otan tästä tämmösen lusikan, että siihen pitää tulla tällaiset niinku jäljet. Et se. Me otetaan nyt täältä metsämansikoita, mitä me ollaan itse kerätty, ja siellä on pari mustikkaa. Se on tuolla Aino-purkissa. Eilen tällainen määrä näitä metsämansikoita ja mustikoita. Tällainen iso lusikka, jotta me voidaan levittää. Otettiin tällainen, me otetaan sen tämän verran tähän pohjaan ja sitten me levitetään koko alueelle tänne. Tää on aina tälleen lopuksi tämmöisellä pikkulusikalla nämä jääneet tänne. Sitten voi tänne tänne reunalle voisi laittaa nämä. Puolet ja laitetaan sitten tonne. Että sen ne mansikat koko kakkupohjan alue. Tää kakkupohjatuote se pitää ottaa aika varovasti, että se ei niinku kaadu. Ja sitten me vaan laitetaan se tohon. Se toinen kerros tähän. Ja sitten me tehdään tämänkin kerroksen päälle. Tällä miksi tässä on tätä valkoista, me laitettiin siihen jo valmiiksi tätä vahingosta kermavaahtoa. Niin me otettiin se pois ja tällä lusikalla levitätte tän tänne. Ja nyt tähän siis saa laittaa aika paljon tätä kermavaahtoa. Meidän tuli tätä niin paljon, niin me laitetaan nyt tästä samasta nämä reunat. Eli kermavaahdolla vaan nämä reunat laitetaan tässä välissä jo. Reunat paperilla. Niin, ettei se jää semmoiseksi ruman näköiseksi klöntiksi. Puumansikat, niin me laitetaan nyt nämä loput puolet tähän tokakerrokseen. Ja siis nämä reunat me laitettiin kermavaahdolla. Ei ole kauhean hienon näköiset, mutta ihan sama. Sitten me vaan levitetään. Ja sit kun se kakku on valmis, me syödään. Tämmösiä kokonaisia mansikoita. Otetaan ekana vihreät pois. Ja laitetaan ne tänne reunoihin tällä. Appelsiinimehu, meiltä loppuu nyt se. Siis täältä kupista. Niin me kaadetaan sitä nyt tänne takaisin. Että tulee semmonen. Noin verran. Ja sitten pullon korkki kiinni. Ja sitten me levittämällä tavalla me levitetään tää. Sillä kuin kaikissa aikaisemmissakin. Ei vaan tätä väärinpäin. Näin se haittaa. Ei se mitään haittaa. Tota on niin vähän, ja sitä on niin vaikea laittaa, mutta otetaan ihan Essibon tavallista kermavaahtoa. Nämä reunat. Ja me levitettiin se. Seuraavaksi me laitetaan nämä mansikat. Tähäksi me laitetaan kaikki loput kermavaahdot. Tehty se, ja seuraavaksi me laitetaan 1 kierros näitä mansikoita ympäri tämän kakun. Seuraavaksi me laitetaan metsämansikat ja metsämustikat. Nämä metsämansikat ja mustikat. Laitetaan ne. Mä vielä 3 orvokkia tämmöiseksi koristeeksi. Ja kun meillä ei riittänyt mansikoita, niin me laitettiin tämmöisiä kermavaahdon puristuksia ympäri tämän kakun. Ja nyt se on valmis. Ottamme se syödään kaappiin ja odotetaan sen jälkeen. Nam nam. Syödään.